No one cared who I was till I put on the mask. Come on, sick my balls. Jos oot liian nuori muistamaan tätä referenssiä, niin oot liian nuori katsomaan tätä videota. Mitähän Sigma Balls on tehnyt lähiaikoina? Ei, Sigma Balls! Lähiaikoina Sigma Balls on ollut vähän... Sigma Ball. Kaikki alkoi, kun Sigma Balls päätti mennä vähän livettelemään Tyllerön kanssa. Emil on täysikäinen 18-vuotias. Se ei kuulu sen isälle hevon vittua. Naiset rakastavat minua, tytöt, naiset. Äskenkin tytöt huusi Sigma Balls, koska mä oon tahdikkaasti käyttäytynyt herrasmies henkilö. Sigma Ballsin livettelyt oli sen verran rankkaa tavaraa, että paikalle soitettiin jopa poliisi. Mutta valitettavasti Suomen poliisi on Sigma Ballsin palkkalistoilla, niin asialle ei tehty yhtään mitään. No, Sigma Ballsin alamäki ei lopu vielä, sillä hänet trollattiin pahemman kerran. Mulle heitettiin postiluukusta laitetta, mutta katsokaa mitä tapahtuu. Joku heitti mun postiluukusta, jauhessa ammutin granaatin, joku heitti. Kattokaa. Jauhe sammutti, joku heitti postiluukusta. Ymmärrettävästi livessä olleen tyttären faijan oli varmasti aika vaikea katsella näitä livestriimejä, ja hän päättikin mennä suoraan Sigma Ballsin Sigma-luolaan kohtaamaan Juhanin. Ootsä edunvalvonnassa? Mitä tarkoittaa? Tää faija sitten päättää, että on paras idea mennä Juhanin TikTok-liveen ja soittaa hätäkeskukseen. Mä en tunne häntä, mä en oo ennen nähnyt häntä. Kerro hätäkeskukseen, mitä sä teet? Mä TikTok-livessä. Tää on Emilian isä, oot sä Emilian isä? Olen. Mut Emilia katsi, mulla on todisteet täällä, Emilia käski mut hänen kotiinsa. No, mitä sä teit? Mitä mä teen? Niin. Se on tyttärelle. Niin. Mitä mä teen? Niin. Mä olin hänen kanssa yhdessä. Kuulet, tää hätäkeskus, kuulet. Mä oon ollut sun tyttäressä ringit naamalla. Odotan. Mä oon ollut sun tyttäressä ringit naamalla. Nyt sä ollut mun tyttäressä ringit niin. Naamalla. Se ei oo mitään rikollista, Anna mua se kännykkä, takaisin se kännykkä. Anna tänne se kännykkä. Se on mun kännykkä. Anna tänne se. Heitä ulos se äijä. Mä en tunne tätä miestä. Mä en tunne häntä. Myös vartijat ovat Sigma Ballsin alaisuudessa, joten häirikkö poistetaan paikalta. Kuitenkin kaiken tämän hökälöinnin seurauksena joku käy pamauttamassa Juhania. Sinä, joka hyökkäsit mun kimppuun Louhulan aseman alapuolella, mä haastan sut rehelliseen nyrkkien otteluun. Joko mä tyrmään sut ekassa ärässä, tai sä kompastut mun nyrkkiin. Mä en oo mikään limainen rotta. Mä oon Sigma Balls! Koska Sigma Ballsilla on naisia joka sormelle, niin myös meidän aikaisemmasta videosta tuttu somekissa tuli vierailemaan Sigma-luolassa. Tuli sentään joku mun patjalle tänne. Kuka ei uskaltanut tulla, mutta somekissa uskaltaa. Niinpä. Löysi hänet metsästä, eiks niin? Niin, siis sen takiahan me niin kuin vaan toisemme tuolla metsässä ja sitten rakastuimme. Hän tuli tänne. Vau, nenässä on erogeenisiä alueita. Sä voit sit säästää nää myöhemmälle nää. Kyllä, joo, totta kai. Ja kuvaa kunnolla. Mitä? Otto kuvaa kunnolla. Yes. Ai, yes. Oh yeah, baby. Mustasukkaiset naiset soittelee koko ajan Juhanille ja tää menee niinku poikki aina siinä kohtaa, kun joku soittaa puhelimella, niin sillä lailla. Me voitais varmaan kohta lopetella, että vähän harjoitella sitä meidän Tuuletin videon tekoa. Ja... Tähän päättyy tän illan Sigma Talesit. Thanks for watching. Isot kiitokset kaikille, jotka on pistänyt superkiitoksia. Näistä videoista menee usein mainokset, niin ne maistuu kyllä. Siis aikamoinen jättidonaus. Mä yritän muistaa, mut ei tuu onnistuu joka videolla. Tulossa? Juu, ei midiksi äijä. Sori äijä, en mä kehtaa. Tää äijä vaan oikeesti kirjoittaa romaaneja tänne. Käykää kanssa tilaamassa tarroja osoitteesta jusunbalsit.com. Ja tilatkaa jos tilatututtaa ja tykätkää jos tykätytyttää.